Kaveri tässä kantaa vähän tämmöstä niinkö hiiltä, kohtalaiset säkit ja näin se lähtee. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Semmoista täällä jossain Mount Emeen vuoristossa. Ja kyllähän näitä näköjään riittää. Painoa on kohtalaisen mukavasti. Ni hao. Ni hao. Ja korkeuserometrejä ne saa paukutella vielä tästä paikasta noin 400 metriä ylöspäin. Ja se mistä ne on tullut, niin kuka tietää.